Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Nvidian uusi GeForce RTX 3080 Ti-näytön on nyt saapunut myyntiin. Aiemmin testattiin tää yhtiön oma Founders Edition-malli, ja nyt tällä kertaa testissä Asuksen ja Gigabyten omat 3080 Ti-näytön ohjaimet. Asukselta nestejäähdytetty ROG Strix LC, jonka hinta päälle 2000 euroa, ja edustaa tällä hetkellä aika lailla parasta 3080 Ti-mallia, minkä rahalta saa. Sitten Gigabyteltä meillä on perinteisempi Gaming OC-malli, jonka hinta pyörii kaupasta riippuen 1800-1950 euron hintaluokassa. Tutustutaan intron jälkeen näiden custom-mallien ominaisuuksiin ja testituloksiin. Jutellaan alkuun nyt vähän näiden 3080 Ti-näytön ohjaimien hintasekoilusta, mikä vallitsee ainakin tässä julkaisun yhteydessä. Nvidian ilmoittama suositushinta on 1249 euroa, mutta tämä niiden oma Founders Edition ei tule Suomessa myyntiin. Ainakin Jimsillä ja ProShopissa on Asuksen TUF-mallia julkaisun yhteydessä myynnissä pienet erät 1270 euron hintaan ja ProShopilla vielä samaan hintaan Gigabyten Eagle-mallia. Nämä hinnat on junailtu jotenkin Nvidian sponsoroimana ja normaalisti hintataso muissa malleissa on sitten 1700 eurosta ylöspäin aina pitkälle päälle 2000 euroon asti. Jimsin mukaan heillä toi Asuksen tuffi 1270 euron hintaan säilyy julkaisunkin jälkeen, mutta näytönohjaimia myydään ainoastaan, kun niitä tulee varastoon, eli jonoon ei pääse. Nämä 3080 Ti-näytönohjaimethan on Ethereumin louhintanopeuden osalta rajoitettu, joten ainakaan teoriassa näiden ei pitäisi kiinnostaa louhijoita, mutta sitten taas miltään altcoineilta niitä ei ole rajoitettu. Tässä saattaakin mennä nyt hetki, eli viikkoja, ennen kuin näiden 3080 Ti-näytönohjaimien todellinen hintataso alkaa hahmottua kysynnän ja saatavuuden suhteen. Valitettavasti tässä nykytilanteessa ei oletuksena voi kuin pelätä pahinta, eli saatavuus tulee takkuilemaan ja hinnat nousee. Sitten näiden Asuksen ja Gigabyten näytönohjaimien ominaisuudet. Asuksen ROG Strix LC on siis nestejäähdytetty, eli näytönohjaimesta lähtee 60 senttiä pitkät letkut 240 mm jäähdyttimeen, joka on varustettu kahdella RGB-valaistulla tuulettimella. Konsepti on vähän kehitetty ja nyt kaikki johdot kulkee siististi tällä punoksen alla. Leveyssuunnassa kannattaa huomioida, että tämä tarvii kotelosta ainakin noin 18 senttiä tilaa mahtuakseen. Lisäksi tässä itse näytönohjaimessa on radiaalituuletin, joka työntää ilmaa näytönohjaimen läpi ulos kotelosta. Vakiona tämä toimii performance-tilassa, jolloin melutaso nousee melko äänekkääksi, mutta lämmöt pysyy todella hyvin kurissa. Suosittelen kuitenkin käyttämään hiljaisempaa quiet-tilaa. Vakiona tämän näytönohjaimen power limit on 400 wattia, mutta se on mahdollista nostaa 450 wattiin. 8-pinnisiä PC Express-lisävirtaliittimiä, tämä vaatii 3 kappaletta. Sitten Gigabyten Gaming OC on varustettu 3 tuulettimella, pituutta on 32 senttiä ja vakiona käytössä on OC-tila, joka on myös melko äänekäs, mutta BIOS-kytkimellä saa käyttöön hiljaisemman Silent-tilan, joka laskee suorituskykyä kuitenkin 2%. Sitten jos mennään testituloksiin, niin Asuksen ROG Strix LC oli 4K-resoluutiolla noin 4-5% suorituskykyisempi kuin Nvidian oma Founders Edition ja suorituskykyisempi kuin Vakio 3090. Gigabyten Gaming OC oli 1-2% suorituskykyisempi kuin Nvidian Founders Edition, mutta hiljaisemmassa Silent-tilassa suorituskyky tippui sen alapuolelle. Kokoonpanon tehonkulutuksen osalta Asuksen ROG Strix LC haukkasi 20-30 wattia enemmän kuin Nvidian Founders Edition ja Gigabyten Gaming OC oli Nvidian kanssa tasoissa. Lämpötilamittauksissa ROG Strix LC:llä grafiikkapiirin lämpötila oli performance-tilassa 54 astetta ja quiet-tilassa 60 astetta. Gigabyten Gaming OC:lla grafiikkapiirin lämpötila oli OC-tilassa 70 astetta ja Silent-tilassa Nvidian Founders Editionin kanssa tasoissa 76 asteessa. GDDR6X-muistien lämpötila nousi Nvidialla hälyttävän korkealle 100 asteeseen ja Asuksella ja Gigabytellä muistien lämmöt pysyi 14-20 astetta viileämpänä. Melutason osalta molemmat Asus ja Gigabyte oli BIOS-kytkimen hiljaisessa tilassa miellyttävän hiljaisia, mutta suorituskykyisemmässä tilassa molemmat olivat jo häiritsevän äänekkäitä. Loppuun vielä Asuksen ROG Strix LC saatiin ylikellotettua 5% suorituskykyisemmäksi kuin vakiona.
Sitten loppuyhteenveto. Tässä julkaisun yhteydessä pieniä rekortteja on myynnissä Nvidian sponsoroimana 1270 euroon täällä Suomessa, mutta muuten näistä sitten joutuu maksamaan 1700 eurosta ylöspäin. Jos ei tuommoista tarjouskorttia onnistu saamaan, niin ehkä kannattaa odottaa muutama viikko, että nähdään vaikuttaako toi Ethereum-louhintarajoitus 3080 Ti kysyntään, auttaako ensi viikolla myyntiin tuleva 3070 Ti purkamaan jonoja ja laskisiko näiden Ti-mallien hintataso lähemmäs suositushintaa. Jos ei, niin sitten tämä painajainen hintojen kanssa vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Sitten nämä testatut custom-näytönohjaimet. Tämä Asuksen ROG Strix LC edustaa parasta 3080 Ti-mallia, minkä rahalla saa, joten jos haetaan parasta mahdollista suorituskykyä ja budjetista ei tarvii murehtia, niin tämmöinen ostoon. Tämä Gigabyten Gaming OC sitten taas ei oikein tarjonnut mitään niin ihmeellistä, että siitä kannattaisi 1800-1950 euroa maksaa. Ehkä sitten, jos mitään muuta halvempaa mallia ei ole saatavilla, ja tätä on. Semmoinen video tällä kertaa. Pistä kommentteihin viestiä, meinaat kostaa 3080 Ti:in. Ja jos tykkäsit videosta, niin heitä yläpeukku. Jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Kiitos. Ja lisää rautaa taas seuraavalla viikolla. Moro!